Ruku yksi, murhenäytelmä Päällös hotellissa. Herra Kesselba seisahtui äkkiä salin kynnykselle, tarttui kirjuriansa käsivarteen ja kuiskasi huolestuneella äänellä. Chapman, joku on taas käynyt täällä. Eihän toki, Sir, vastusteli kirjuri. Olettehan juuri itse avannut eteisen oven ja avain on ollut koko ajan taskussanne meidän syödessämme puolipäivällistä ravintolassa. Sapman joku on ollut täällä taas, kertasi herra Kesselba. Hän osoitti uunin reunustalla olevaa matkalaukkua. Katsokaahan, sen voin todistaakin. Tuo laukku oli suljettu. Nyt se on auki. Sapman intti. Oletteko varma siitä, että suljitte sen, sir? Eihän laukku sitä paitsi sisällä muuta kuin yhtä ja toista arvotonta rihkamaa, vaatekappaleita. Se ei sisällä mitään muuta, sillä minä otin lompakkoni pois ennen kuin läksimme ulos varovaisuuden vuoksi. Muutoin. Ei, Zapman, sen sanon teille, että joku on käynyt täällä sillä aikaa kuin me olimme puolipäivällisellä. Seinässä oli puhelin. Hän otti kuulotorven käteensä. Hallo! Olen herra Kesselbach! Asunnosta 415, aivan oikein. Mademoiselle, olkaa hyvä ja yhdistäkää pääpoliisiasemalle etsivään osastoon, tiedän numeron, malttakaahan, niin, tässä se on, numero 82248, minä odotan. Hetken perästä hän jatkoi. Onko numero 82248? Haluaisin virkkaa pari sanaa herra Lenormandille, etsivän osaston päällikölle. Nimeni on Kesselbach. Halloo kyllä etsivän osaston päällikkö tuntee asian. Hän on antanut minulle luvan soittaa hänelle. Vai niin, hän ei olekaan siellä. Ketä nyt puhuttelen? Gourelia etsivän osaston kersanttia. Mutta, Kurella minusta tuntuu kuin olisitte ollutkin saapuvilla eilen, kun kävin puhelemassa herra Lenormandin kanssa, ettekö ollut? Kyllä, tiedän, että herra Lenorman luottaa suuresti teihin. No, sama seikka, josta eilen kerroin herra Lenormandille, on sattunut tänäänkin. Joku on tunkeutunut huoneustoon, jossa asun. Ja jos tulisitte heti, niin kenties löytäisitte joitakuita jälkiä. Tunnin tai parin kuluttua. Aivan oikein, kiitos, teidän tarvitsee vain tiedustaa huoneistoa 415. Kiitoksia vain. Rudolf Kesselbatsia nimitettiin milloin timanttikuninkaaksi, milloin kapmaan valtiaksi. Hänen omaisuutensa arvioittiin lähes 500 miljoonaksi frangiksi. Hän oli tilapäisesti pysähtynyt Pariisiin ja jo viikon päivät asunut huoneustossa 415, pälös neljännessä kerroksessa, Huoneustoon kuului kolme huonetta, joista kaksi isompaa oli oikealla, sali ja varsinainen makuuhuone, akkunat sivukadulle päin, vasemmalla oli kirjuri Zapmanin makuuhuone, akkunat ruen lafontainelle päin. Tämän makuuhuoneen vierestä oli neljän huoneen huoneusta varattu Rouva Kesselbashille, jonka piti saapua Monte Kaalosta, jossa hän nykyään oleskeli, ja yhtyä mieheensä niin pian kuin saisi tiedon häneltä. Rudolf Kesselbach käveli muutaman minuutin ajan miettiväisen näköisenä edestakaisin. Hän oli pitkä mies, verevä ja vielä nuori, hänen uneksivat silmänsä, jotka näyttivät vaaleansin isiltä kultareunaisten silmälasien läpi, loivat hänelle lempeän ja aran sävyn, joka oli omituisena vastakohtana hänen tarmokkaalle, leveälle otsalleen ja voimakkaasti kehittyneille leoiliin. Hän astui akkunan luo, se oli suljettu sitä paitsi kuinka olisikaan kukaan voinut tulla sitä kautta. Alikerran seinustan yksityinen kuisti loppui oikealla ja sen erotti vasemmalla puolella kivikouru rue lafontainen puoleisista kuisteista. Hän meni makuhuoneeseensa, se ei ollut yhteydessä viereisten huoneiden kanssa. Hän pistäytyi kirjurinsa makuhuoneeseen, rouva Kesselbasille varattuun neljän huoneen huoneustoon johtava ovi oli lukittu ja salvattu. En voi laisinkaan käsittää tätä, Chapman. Kerran toisensa perästä olen huomannut seikkoja täällä, omituisia seikkoja, se teidän täytyy myöntää. Eilen oli kävelykeppini siirretty, toissapäivänä oli aivan varmasti kajottu papereihini. Mutta kuinka oli se mahdollista? Se ei ole mahdollista, sör, huudahti Chapman, jonka rehellisillä, leppeillä kasvoilla ei ilmennyt vähintäkään huolestumista. Te kuvittelette, siinä kaikki. Teillä ei ole mitään todisteita, ei muuta kuin pelkkiä vaikutelmia. Sitä paitsi katsokaahan, tähän huoneustoon ei ole mitään muuta tietä kuin pääeteisen kautta. No niin, te laitatitte erikoisen avaimen samana päivänä kuin saavuimme, ja oma palvelijanne Edwards on ainoa, jolla on siitä kaksoiskappale. Luotatteko häneen? Tietysti luotan hän on palvellut minua kymmenen vuotta. Mutta Edwards menee puolipäivälliselle samaan aikaan kuin mekin, ja siinä virhe. Hän ei saa tästä lähtein mennä alas ennen kuin me tulemme takaisin. Sapman hiukan kohautti olkapäitään. Ei ollut epäilystäkään asiasta. Katmaan valtiaassa oli alkanut ilmaantua hiukan omituisuutta, siitä nuo hänen käsittämättömät pelkäilynsä. Mikä vaara voisi uhata hotellissa, etenkin, kun ei ole mukana mitään arvokapineita, ei mitään mainittavampaa rahasummaa taskussaan tai matkassaan? He kuulivat eteisen oven aukeavan. Tulija oli Edwards. Herra Kesselbach kutsui häntä. Oletko pukeutunut, Edwards? No, sepä hyvä. En odota ketään vieraita tänään, Edwards, tai oikeammin odotan yhtä ainoastaan, herra Kourelia. Pysy sillä välin eteisessä ja pidä ovea silmällä. Herra Zapmanilla ja minulla on yhtä ja toista tärkeätä toimitettavaa. Tärkeätä toimitettavaa kesti muutaman minuutin, jolla välin herra Kesselbach selaili läpi kirjeenvaihtonsa, luki kolme neljä kirjettä ja antoi ohjeita niiden vastaamiseen mutta äkkiä Zapman kynä koholla odotellessaan näki, että herra Kesselbach ajatteli jotakin kokonaan toista kuin kirjeenvaihtoansa. Hän piteli sormiensa välissä nuppineulaa tarkkaavasti tutkien sitä, neula oli musta ja ongenkoukun muotoiseksi koukistettu. Zapman sanoi hän, katsokaahan minkä löysin pöydältäni. Tämä koukistettu neula ilmeisesti merkitsee jotakin. Tämä on selvä todistuskappale. Nyt ette voi enää kieltää, että joku on käynyt huoneessa. Sillä eihän tämä neula missään tapauksessa ole voinut itsestään tänne tulla. Tietysti ei, vastasi kirjuri. Se on tullut minun kauttani. Mitä tarkoitatte? Sillä neulallahan minun on tapana kiinnittää kaulaliinani kaulukseeni. Otin sen irti eilen illalla teidän lukiessanne ja taivutin sen ajatuksissani. Herra Kesselbach nousi tuoliltaan kovin kiusaantuneen näköisenä, otti muutaman askeleen ja seisahtui. ''Nauratte minulle, Zapman, sen tunnen sielussani, ja te olette aivan oikeassa. En tahdo kieltää, että olen ollut jokseenkin kummallinen viime Kapmaan matkani jälkeen. Se johtuu siitä niin, te ette tunne elämäni uutta tekijää, valtaista suunnitelmaa, suunnattoman suurta aietta. Voin nähdä sen nyt vielä vain tulevaisuuden häämyssä, mutta siitä sukeutuu kaikesta huolimatta valmis, ja siitä tulee kerrassaan jättiläismäistä. Voi, Chapman, ette voi aavistaakaan. Rahasta en välitä rahtuakaan. Minulla on rahaa, minulla on liian paljon rahaa. Mutta tämä, tämä merkitsee paljon enemmän, tämä merkitsee voimaa, mahtia, valtaa. Jos toivomukseni toteutuvat, niin minusta tulee ei ainoastaan kapmaan valtias, vaan vieläpä muunkin hallitsija. Niin, uskokaa sanojani. Rudolf Kesselba, augsburgilaisen rautakauppiaan poika, pääsee monen sellaisen tasalle, joka tähän asti on häntä vähäksynyt. Hän menee heistä vielä edellekin, sapman, hän menee heistä edelle, pankaa mieleenne sanani. Ja kerta kaikkiaan. Hän keskeytti puheensa, katseli Zapmania kuin pahotellen sanoneensa liikaa, mutta lopetti kuitenkin kiihtymyksensä vallassa. Nyt käsitätte huolestumiseni syyt, Zapman. Täällä näissä aivoissa on aate, joka on paljon rahan arvoinen, ja tätä aatetta kenties aavistellaan, ja minua vakoillaan, olen varma siitä. Kello soi. Puhelin, sanoi Zapman. Voisiko siellä, mutisi Kesselba, minkään sattuman kautta olla? Hän otti kuulotorven käteensä. Halloo! Kuka? Eversti. Ahaa, mainiota. Kyllä, se olen minä. Mitään uutta. Hyvä on. Siinä tapauksessa odotan teitä. Mukananne tulee yksi miehenne. Se käy päinsä. Mitä? Ei, meitä ei häiritä. Minä annan tarpeelliset määräykset. Vai niin tärkeätä? Vakuutan, että määräyksiäni noudatetaan ehdottomasti. Kirjurini ja palvelijani pitävät kyllä huolen ovesta, eikä ketään päästetä sisälle. Tunnette kai tien vai mitä? Älkää siis hukatko hetkeäkään. Hän asetti kuulotorven paikoilleen ja sanoi, Sapman tänne tulee kaksi herrasmiestä. Edwards ohjaa heidät sisälle. Mutta herra Kurel, etsivän osaston kersantti. Hän tulee myöhemmin. Ja silloinkaan ei heidän tapaamisestaan ole mitään vahinkoa. Lähettäkää Edwards alas hotellin konttoriin sanomaan, että en ole kotona kenellekään paitsi kahdelle herrasmiehelle, Everstille ja hänen ystävälleen, lukuun ottamatta herra Kourelia. Hänen pitää saada heidät kirjoittamaan tulijain nimet muistiin. Sapman teki työtä käskettyä. Huoneeseen palatessaan hän näki herra Kesselbasin pitelevän kädessään koteloa, tai oikeammin pientä mustaa sahviaanilompakkoa, joka oli näköjään tyhjä. Hän näytti epäröivän, kuin ei olisi tiennyt mitä tehdä sille, pannako taskuunsa vai johonkin muualle. Viimein hän astui uunin luo ja heitti lompakon matkalaukkuunsa. Lopettakaamme postin tarkastelu, Chapman. Neillä on kymmenen minuuttia aikaa. Kah kirje rouva Kesselbasilta. Miksi ette sanonut sitä, Chapman? Ettekö tuntenut käsialaa? Hän ei yrittänytkään salata mielenliikutusta, jota tunsi kosketellessaan ja katsellessaan paperia, jota hänen vaimonsa oli pidellyt hyppysissään ja rikastuttanut silmiensä katseella, tuoksunsa hitusella, salaisten ajatustensa vihjeellä. Hän hengitti sen hyvää tuoksua ja avattuaan luki kirjeen hitaasti hiljaisella äänellä katkelmina, joita saapui Chapmanin kuuluviin. Olen hiukan väsynyt. Pysyn huoneessani tämän päivää. Olen kiusaantunut täällä. Milloin saan tulla luoksesi? Ikävöitsen sähkösan omaasi, joka minut kutsuu. Sähkötittehän tänä aamuna, Chapman. Siinä tapauksessa rouva Kesselba saapuu tänne huomenna, keskiviikkona. Hän näytti aivan iloiselta, kuin olisi liikeasiain taakka äkkiä keventynyt ja hän vapautunut kaikista huolista. Hän hykersi käsiänsä ja hengähti syvään, kuten voimakas mies menestyksestä varmana, kuten hyvä onninen mies, joka on päässyt onnelliseksi ja on kyllin luja puolustautumaan. Siellä soittaa joku, sapman, joku soittaa eteisen ovikelloa. Menkää katsomaan. Mutta Edwards tuli sisään ja sanoi. Kaksi herrasmiestä kysyy teitä, Sir. Ne ovat ne. Minä tiedän. Ovatko ne siellä eteisessä? Ovat, sir. Sulje eteisen ovi, äläkä aukaise enää muille kuin herra Kurelille, etsivän osaston kersantille. Chapman, menkää saattamaan herrat sisään ja sanokaa heille, että tahtoisin puhutella Everstiä ensin, Everstiä yksin. Edwards ja Chapman poistuivat huoneesta, sulkien oven perässään. Rudolf Kesselbach astui akkunan luo ja painoi otsansa ruutua vasten. Ulkona juuri hänen silmiensä alla vierivät ajopelit ja moottorivaunut rinnakkaisissa vaoissa, joita kaksinkertaiset rikkajuovat osoittivat. Kirkas kevät aurinko kimalteli messinkiheloissa ja kiilotuksissa. Puihin puhkeili ensimmäisiä vehreitä silmuja ja korkeiden kastanjapuiden umput alkoivat kiehitellä vereksiä lehtiänsä. Mitä ihmettä ajatteleekaan Chapman, jupisi Kesselba. Tuhlaakin näin pitkän ajan lörpöttelyyn. Hän otti pöydältä savukkeen, sytytti sen ja veti muutamia haikuja. Häneltä pääsi heikko huudahdus. Ihan hänen edessään seisoi mies, jota hän ei tuntenut. Hän hätkähti taaksepäin. Kuka te olette? Mies hän oli hyvin puettu, jokseenkin hienon näköinen, tukka musta, mustat viikset ja tiukat silmät mies veti suunsa irviin. Kukako olen? Minähän olen Eversti. Ei, ei se, jota minä kutsun Everstiksi, se joka kirjoittaa tuolla omaksutulla nimimerkillä, ette olette. Kyllä, kyllä. Tuo toinen oli vain. Mutta, hyvä herra Kesselba, tällä kaikellahan ei ole mitään merkitystä. Oleellista on, että minä olen oma itseni. Ja se minä olen, sen vakuutan teille. Mutta nimenne! Eversti, toistaiseksi! Herra Kesselbasin valtasi kasvava pelko! Ken oli tämä mies? Mitä tahtoi hänestä mies? Hän huusi! Zapman! onpa omituista noin huutaa. Eikö minun seurani teille riitä? Chapman, huusi herra Kesselba uudestaan. Chapman. Edwards. Chapman. Edwards säästi vieras vuorostaan. Mitä te teette? Teitä tarvitaan. Hyvä herra, minun täytyy pyytää teitä käskeä teidän päästää minut ohitsenne. Mutta, hyvä herra Kesselba, kuka teitä estää? Hän väistyi kohteliaasti tieltä. Herra Kesselba astui ovelle, avasi sen ja hypähti taaksepäin. Oven takana seisoi toinen mies, pistooli kädessään. Kesselba sopersi. Edwards! Chap! Hän ei lopettanut. Eteisen nurkassa hän näki kirjurinsa ja palvelijansa virumassa vieretysten, kapuloittuina ja köytettyinä. Hermostuneesta ja herkästä luonteestaan huolimatta ei herra Kesselbasilta puuttunut miehuutta, ja sen sijaan, että ilmeisen vaaran tunto olisi häntä lannistanut, palautti se hänelle hänen kaiken joustavuutensa ja vireytensä. Masennusta ja hämminkiä teeskennellen peräytyi hän verkalleen uunin luo ja nojautui seinää vasten. Hänen kätensä hapuili sähkökelon nappulaa. Hän löysi sen ja painoi sitä, siirtämättä enää sormeansa pois. No, tiedusti vieras. Herra Kesselbach ei vastannut, vaan painoi yhä nappulaa. No? Luuletteko niiden tulevan koko hotellin olevan hälytetty, kun te painatte soittokellonne nappulaa? Katsahtakaahan taaksenne, niin huomaatte langan leikatuksi. Herra Kesselbach käännähti ikään kuin haluten varmistua asiasta, mutta sen sijaan hän nopealla liikkeellä sieppasi matkalaukkunsa, sujautti siihen kätensä, tempasi esille revolverin, tähtäsi sillä miestä ja laukaisi. Hui, vähitteli vieras. Te siis lataatte aseenne ilmalla ja äänettömyydellä. Hana naksahti toistamiseen ja kolmannen kerran, mutta laukausta ei kuulunut. Vielä kolme panosta, kapmaan valtias. Minä en tyydy ennen kuin olette sijoittanut kuusi luotia raatooni. Mitä? Te luovutte. Sepä vahinko. Te harjoittelitte oivallisesti. Hän tarttui tuolin selkämystään, kiepautti sen ympäri, istuutui hajareisin ja virkkoi lepotuoliin viitaten. Ettekö istuudu, herra Kesselba, ollaksenne kuin kotonanne? Savuke. Ei minulle, kiitos pidän paremmin sikaarista. Pöydällä oli laatikko, hän valitsi Upman sikaarin, muodoltaan virheettömän, sytytti sen ja kiitteli kumartain. Kiitos. Ja emmekö nyt pitäisi pikku pakinaa? Rudolf Kesselbach kuunteli häntä ällistyksissään. Kuka saattoi tämä kummallinen henkilö olla? Mutta nähdessään vieraansa istuvan siinä noin rauhallisena ja haastelijana kävi hän kuitenkin vähitellen tyynemmäksi ja alkoi ajatella, että asema voisi saada ratkaisunsa ilman mitään väkivallan tai raan voiman tarvista. Hän otti esille rahalompakkonsa, avasi sen, näytti melkoista setelitukkua ja kysyi: Kuinka paljon? Toinen silmäili häntä ällistyneen näköisenä kuin olisi hänen ollut työläs käsittää Kesselbasin tarkoitusta. Sitten hän tovin kuluttua huusi. Marko! Pistoolimies astui esille. Marko, tämä herra tarjoaa hyvän tahtoisesti sinulle muutamia paperilappuja naikkostasi varten. Ota ne, Marko! Yhä tähdäten aseellaan Marko ojensi vasemman kätensä, otti setelit ja poistui. Kun nyt tämä kysymys on selvitetty toivomastenne mukaisesti, aloitti taas vieras, niin palatkaamme käyntini tarkoitukseen. Tahdon olla lyhytsanainen ja suoraan käydä asiaan. Mieleni tekee kahta kapinetta. Ensinnäkin pientä mustaa sahviaanilompakkoa, joka on kotelon muotoinen ja jota tavallisesti piette taskussanne. Toisekseen pientä mustapuulaatikkoa, joka oli eilen tuossa matkalaukussa puhukaamme oikeassa järjestyksessä. Sahviaani lompakko. Poltettu. Vieras hieroi silmäkulmiaan. Hänen mieleensä varmaankin johtuivat nuo menneet hyvät päivät, jolloin oli käytettävissä tehokkaita keinoja uppiniskaisen taivuttamiseksi puhumaan. Hyvä on, siitä puhumme sittenmin. Entä mustapuulaatikko? Poltettu. Haa, murisi hän, te metkuilette, mies hyvä. Hän väänsi toisen käsivartta säälimättömällä kädellä. Eilen, Rudolf Kesselba, te kävelitte kreditlyonnaispankkiin Lyonnaispankkiin Boulevard DES Italiensin varrelle, mytty ne alle kätkettynä. Te vuokrasitte lokeron, olkaamme täsmällisiä, yhdeksäs holvi kuudestoist lokero. Merkittyänne nimenne kirjaan ja suoritettuanne lokeron vuokran te laskeusitte alas pohjakerrokseen, ja palatessanne ei teillä enää ollut myttyänne mukananne. Olenko oikeassa? Teräti. Laatikko ja lompakko ovat siis kreditlionnaisissa. Ei. Antakaa minulle lokeronne avain. En. Marko. Marko juoksi huoneeseen. Vireästi, Marko. Nelinkertainen solmu. Ennen kuin hän ennätti vähäkään puolustautua oli Rudolf Kesselbach köytetty silmukkoihin, jotka tunkeusivat lihaan vähimmästäkin rynnistelyn yrityksestä. Hänen käsivartensa kiinnitettiin seljän taakse, vartalo nuoritettiin tuolin selkämystään ja jalat kapaloittiin yhteen kuin muumion. Tarkastele hänen taskunsa, Marko. Marko totteli. Kahta minuuttia myöhemmin hän ojensi päällikölleen pienen litteän, nikkelöidyn avaimen, jossa oli numerot 16 ja 9. Mainiota! Ei mitään sahviaanilompakkoa. Ei isäntä! Aseta pisto olisi suu tuon herrasmiehen ohimoa vasten. Paikallaan on! Laske nyt sormesi hanalle! Valmis! No, Kesselbach-Veikkoseni, aiotteko puhua? En. Annan teille kymmenen sekuntia aikaa, enkä enempää. Marko. Niin, isäntä. Kymmenen sekunnin kuluttua lähetä kuulla tuon herrasmiehen aivoihin. Niin oikein, isäntä. Kesselbach, minä luen. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi. Rudolf Kesselbach teki merkin. Tahdotte puhua? Niin. Juuri parahiksi. No, salakirjaimet lukon tunnussana. Dolor. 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 Rouva Kesselbachin nimi on luullakseni Dolores. Te kelpo sielu. Marko, mene ja tee kuten sanoin. Varo erehdyksiä. Minä toistan ohjeeni, tapaa Jerome raitiotietoimistossa, anna hänelle avain, ilmoita sana Dolor. Sitten menkää kahden kredit lionnaisiin. Jerome astuu yksinään sisälle, kirjoittaa nimikirjaan, laskeutuu pohjakerrokseen ja tuopi sieltä mukanaan kaikki mitä lokerossa on. Ymmärrätkö täydellisesti? Kyllä, isäntä. Mutta jos lokero ei avautuisikaan, jos sana Dolor. Vaiti, Marko! Tullessanne ulos kreditlionnaisista tulee sinun erota Jeromesta, mennä omaan asuntoosi ja puhelimella ilmoittaa minulle tulos. Jos Sana Dolor jonkun sattuman kautta ei pystyisikään avaamaan lokeroa, niin meillä, ystävälläni Rudolf Kesselbasilla, ja minulla on vielä keskustelu. Viimeinen. Kesselba, olettehan aivan varma siitä, ette ole erehtynyt. Kyllä. Se merkitsee, että te luotatte etsinnän hyödyttömyyteen. Katsotaanpa. Menehän, Marko. Entäs te, isäntä? Minä jään. Oh, minä en ole peloissani. En ole milloin ollut vähemmän vaarassa kuin tällä hetkellä. Olivathan määräyks ennen vieraiden laskemisesta luoksenne ehdottomat, Kesselba. Olivat. Hitto vieköön, kuinka kerkeästi sen vahvistatte? Lienettekö hän yrittänyt voittaa aikaa? Silloin minä joutuisin satimeen kuin hupelo. Hän pysähtyi ajattelemaan, katseli vankiaan ja lopetti, ei, se ei ole mahdollista, me emme joudu häirityiksi. Samassa soi ovikello. Hän painoi kätensä rajusti Rudolf Kesselbasin suulle. Sinua vanhaa kettua, sinä odotit jotakuta. Vannin silmät loistivat toivosta. Hän hykähteli kuuluvasti käden alta, joka häntä tukahutti. Vieras vapisi raivosta. Suu kiinni tai kuristan sinut. Hei, Marko, kapuloitse hänet. Joutuin. Kas niin. Kello soi taas. Hän huusi, kuin olisi hän ollut Kesselba ja kuin olisi Edwards vielä ollut oven vartijana miksi et avaa ovea, Edwards? Sitten hän sipsutteli hiljaisesti eteiseen ja kuiskasi kirjuriin ja palvelijaan viitaten. Marko, auta minua siirtämään nämä kaksi makuhuoneeseen, tuonne, jottei heitä voida nähdä. Hän nosti kirjurin. Marko kantoi palvelijan. Hyvä. Mene nyt takaisin työhuoneeseen. Hän seurasi palvelijaansa sisälle, mutta palasi heti eteiseen ja huudahti hämmästyneellä äänellä. Mitä, palvelijanne ei olekaan täällä, herra Kesselba? Ei istukaahan vain, lopettakaa kirjeenne, minä menen itse. Ja hän avasi hiljaisesti eteisen oven. Herra Kesselbach, Kysyjä oli eroisa kirkasimainen jättiläinen, joka seisoi jalalta toiselle huojuen ja hattunsa röydästä sormiensa välissä hypistellen. Toinen vastasi. Kyllä, hän asuu täällä. Kenet ilmoitan? Herra Kesselba pyysi puhelimella. Hän odottaa minua. Ahaa, tekö se olette. Minä sanon hänelle. Odottaisitteko hetkisen? Herra Kesselbach ottaa teidät puheillensa. Julkeasti jätti hän vieraan seisomaan pikku eteisen kynnykselle, sellaiselle kohdalle, mistä hän saattoi avoimen oven kautta nähdä osan työhuoneesta. Verkalleen edes käännähtämättä taaksensa katsomaan, hän astui huoneeseen, meni herra Kesselbasin vierellä seisovan kumppaninsa luo ja kuiskasi. Me olemme hukassa. Se on Kurel, etsivä poliisi. Ota tikarisi. Hän tarttui toista käsivarteen. Ei. Ei vielä. Minulla on eräs aate. Mutta luojan nimessä, Marko, ymmärrä minua ja puhu vuorostasi. Puhu kuin olisit sinä Kesselba, en luule heidän tuntevan toisiansa. hän vai mitä? Puhu, Marko. Sinä olet Kesselba. Hän haastoi niin kylmäverisesti, niin voimakkaasti ja käskevästi, että Marko enemmittä selityksistä käsitti saaneensa Kesselbasin osan ja hän sanoi kuuluvasti. Teidän tulee pyytää puolestani anteeksi hyvä ystävä. Sanokaa herra kulelille, että olen kovin pahoillani, mutta minulla on ylenmäärin työtä. Puhuttelen häntä huomen aamulla kello yhdeksältä, niin täsmälleen kello yhdeksän. Oivallista, kuiskasi toinen. Älä liikahda. Hän palasi eteiseen, tapasi Kurelin odottamassa ja sanoi. Herra Kesselba pyytää teitä suomaan anteeksi. Hän lopettelee erästä tärkeätä työtä. Sopisiko teidän tulla uudestaan huomisaamuna kello yhdeksän? Syntyi tovin äänettömyys. Kurel näytti kummastuneelta, enemmän tai vähemmän kiusaantuneelta ja epätietoiselta. Toisen käsi kouraisi taskussa olevan tikarin kahvaa. Ensimmäisen epäiltävän liikahduksen nähdessään hän oli valmis iskemään. Vihdoin Kurel sanoi. Hyvä on. Kello yhdeksän huomenna. On sentään. Kuitenkin tulen tänne yhdeksältä huomenna. Ja pistäen hatun päähänsä hän katosi hotellin käytäviin. Marko purskahti työhuoneessa nauramaan. Olittepa kerrassaan Nokkela, isäntä. Pujasitte hänet ihmeen sievästi. Olepas nyt vireänä, Marko, ja seuraa häntä. Jos hän poistuu hotellista, niin jätä hänet rauhaan, tapaa Jerome raitiotietoimistossa, kuten sovittu, ja ilmoita sitten puhelimella. Marko lähti nopeasti. Sitten mies otti vesikarahvin uunin reunalta, kaatoi itselleen pikarillisen, jonka tyhjensi yhdellä siemauksella, kostutti nenäliinaansa, pyyhtäisi otsaansa, jolle oli kihoillut hikihelmiä, istuutui vankinsa viereen ja sanoi teeskennellyn kohteliaasti. Mutta minun, herra Kesselba, täytyy tosiaan saada kunnia esitellä itseni teille. Ja ottaen taskustaan nimikortin hän jatkoi. Sallikaa minun! Arsen Lupin, herrasmies murtovaras. Kuuluisan seikkailijan nimi näytti tekevän mitä parhaan vaikutuksen herra Kesselbakhiin. Lupinilta ei tämä seikka jäänyt huomaamatta, ja hän huudahti. Ahaa, herraseni, te hengitätte jälleen! Arsen Lupin on hempeä, turhan tarkka murtovaras. Hän inhoaa verenvuodatusta, hän ei ole koskaan tehnyt raskaampaa rikosta kuin muiden ihmisten omaisuuden anastaminen on, pelkkää pikkukoiruutta vai mitä? Ja te sanotte itseksenne, että hän ei aio raskauttaa omaa tuntoansa hyödyttämällä murhalla. Aivan niin, mutta onkohan teidän tuhonne niinkään hyödytön? Kaikki riippuu vastauksesta. Ja minä vakuutan teille, etten ole nykyään leikinteossa. — Malttakaahan, Veikkoseni. Hän veti tuolinsa lepotuolin viereen, poisti vangilta kapulan ja pitkitti hyvin selvästi lausuen sanansa. — Herra Kesselba, samana päivänä kuin saavuitte Pariisiin, rupesitte te väleihin erään Barbareuksin kanssa, joka johtaa yksityistä kyselytoimistoa. Te toimitte sihteerinne, Chapmanin, tietämättä, ja sovittiin, että sanottu Barbareuks nimittäisi itseänsä Everstiksi silloin, kun olisi tekemisissä teidän kanssamme joko kirjeellisesti tai puhelimitse. Riennän sanomaan, että Barbareuks on tuikin rehellinen mies. Mutta hyväksi onnekseni on eräs hänen kirjurinsa minun läheisimpiä ystäviäni. Siten sain tietooni syyn, jonka takia käännyitte Barbareuksiin. Mielenkiintoni heräsi teitä kohtaan ja minä tein väärien avainten avulla pari tarkastusta täällä. Voinpa sanoakin suoraan, etten minä näissä tarkastuksissa löytänyt mitä hain. Hän alensi äänensä, tähysti tiukasti vankinsa silmiä, tarkaten hänen ilmettänsä, vaanien hänen salaisia ajatuksiansa, ja puheli edelleen. Herra Kesselba, teidän määräyksenne barbareuksille kuului, että hänen pitäisi löytää jonnekin Parisin kurjalistokortteleihin hautautunut mies, jolla on tai oli lisänimenä Pierre Leduc. Miehestä mainitaan seuraavat lyhyet tuntomerkit: pituus viisi jalkaa yhdeksän tuumaa, hiukset ja ihovaaleat, käyttää viiksiä. Erityinen merkki vasemman käden pikkusormen pää puuttuu erään haavan johdosta. Myöskin on hänellä melkein näkymätön arpi oikeassa poskessa. Te tunnutte pitävän tuon miehen löytämistä melkoisen enemmän kuin melkoisen tärkeänä, ikään kuin se voisi tuottaa jotakin suurta etua teille itsellenne. Kuka hän on? Minä en tiedä. Vastaus oli jyrkkä, ehdoton. Tiesikö hän vai eikö? Sillä ei ollut suuresti väliä. Pääasia oli, että hän oli päättänyt olla puhumatta. No niin, arveli hänen vastustajansa, mutta onhan teillä hänestä täydellisempiä tietoja kuin nuo, jotka barbareuksille ilmoititte. Ei ole. Te valehtelette, herra Kesselba. Kahdesti te barbareuksin läsnä ollessa silmäilitte sahviaanikotelossa säilytettyjä papereita. Niin tein. Ja kotelo. Poltettu. Rupin värisi raivosta. Hänen mielessään ilmeisesti taas väikkyi kidutus ja sen tuottamat helpotukset. Poltettu. Mutta laatikko. Kas niin, tunnustakaahan pois, tunnustakaa, että laatikko on kredit lionnaisissa. Kyllä. Ja mitä siinä on? Komeimmat 200 yksityiseen kokoelmaani kuuluvaa timanttia. Ilmoitusina ei näyttänyt olevan seikkailijalle epämieluinen. Vai niin, komeimmat 200 timanttia? Mutta sehän on kokonainen omaisuus. Niinpä niin, se saa teidät hymyilemään. Teille se epäilemättä on mitätön erä ja teidän salaisuutenne on enemmän arvoinen. Teille niin, mutta entä minulle? Hän otti sikaarin, sytytti tulitikun, jonka antoi ajatuksissaan sammua, ja istui tuokion liikahtamat omana aprikoiden. Minuutit kuluivat. Hän alkoi nauraa. Uskallanpa vakuuttaa, että te toivoilette retkikunnan tekevän turhaa työtä ja niiden kieltäytyvän avaamasta holvia. Hyvin paljon mahdollista, peikkoseni. Mutta siinä tapauksessa saatte maksaa minulle vaivoistani. En tullut tänne nähdäkseni miltä te näytätte lepotuolissa. Timantit, koska siellä näyttää timantteja olevan, tai muutoin sahviaanikotelo. Siinä on teidän vaikea vaalinne. Hän vilkaisi kelloaan. Puoli tuntia. Lempo. Kohtalo kulkee kovin vitkallisesti. Mutta teillä ei ole mitään irvisteltävää, herra Kesselba. En minä poistu tyhjin käsin, olkaa siitä varma. Vihdoinkin. Puhelin soi. Rupin sieppasi kuulotorven ja äänensä sointua muuttaen jäljitteli vankinsa karheata ääntä. On, Rudolf Kesselba, hän puhuu. Kyllä, mademoiselle, yhdistäkää. Sinäkö siellä, Marko? Hyvä. Muistiko kaikki kunnolleen? Oivallista! Ei mitään pulaa! Ansaitsette sydämelliset kiitokseni! No, mitä saitte? Mustapuulaatikon? Ette mitään muuta? Mitään papereita? No, hyväpä niinkin! Ja mitä on laatikossa? Ovatko ne komeita? Mainiota, mainiota! Maltas, hetkinen, Marko, kun mietin. Näes kaikki tämä. Jos sanoisin sinulle mielipiteeni. Odota, älä mene pois, pidä linjaa. Hän käännähti ympäri. Herra Kesselba, oletteko kiintynyt timantteihinne? Olen. Ostaisitteko ne minulta takaisin? Mahdollisesti. Kuinka paljosta? Viidestä sadasta tuhannesta frangista. Viidestä sadasta tuhannesta frangista, kyllä. Mutta siinä on pulma. Millä tavoin toimitamme vaihdon? Maksuosoitus. Ei te pettäisitte minut, tai muutoin minä pettäisin teidät. Kuulkaahan. Menkää yli huomenna aamulla lionnaisiin, nostakaa sieltä 500 000 frangin seteliä ja lähtekää kävelylle boisiin, auteuilin puolelle. Minä tuon timantit salkussa, se on mukavampaa. Laatikko pistää liiaksi silmään. Kesselba säpsähti. Ei, ei laatikko myös, minä tahdon kaikki. Hei, huudahti Lupin, remahtain nauramaan, te menitte ansaan. Timanteista ette välitä, ne voidaan korvata. Mutta laatikko on teille yhtä kallis kuin nahkanne. Hyvä on, te saatte laatikkonne. Arsenen kunniasanalla saatte sen huomenna postipakettina. Hän meni takaisin puhelimelle. Marko, onko sinulla laatikko edessäsi? Onko siinä mitään erikoista? Norsunluuta mustapuureunuksissa. Niin minä tunnen tuolaiset kapineet japanilaista työtä, Faubourg Saint Antoinesta. Ei mitään merkkiä. Ahaa, pieni pyöreä sinireunainen lappu ja siinä numero. — Niin, myymälän merkki, siitä viisi. — Ja onko laatikon pohja paksu? — Ei kovin paksu. — Hitto! — Siinä ei siis ole varapohjaa. — Kuules, Marko, tutki norsulluuta ulkopuolelta tai oikeammin kannesta. Hän reuhasi ihastuksissaan. — Kannesta. — Siitä juuri, Marko. Kesselbach räpäytti silmäänsä juuri nyt. — Olemme jäljillä. Ahaa, Kesselbach veikkoseni, ettekö huomannut minun syrjästä pitävän silmällä teitä? Te yksinkertainen sielu. Ja Markolle, no, mitä näet? Peililasin kannen sisäpuolella. Liikkuuko se? Onko se saranoilla? No, riko se sitten. Niin, niin, sanon, riko se. Sillä lasilla ei ole paikkansa siinä. Se on pantu siihen jälkeenpäin hän menetti malttinsa. Se ei ole sinun asiasi, ääliö. Tee kuten käsken. Hän kuuli varmaan risauksen, kun Marko toisessa päässä rikkoi lasin, sillä hän huusi riemuissaan. Sanoinhan teille, herra Kesselba, että löytäisimme jotakin. Hallo. Joko teit sen? Mitä? Kirje. Voitto, kaikki kapmaan timantit ja ukko Kesselbasin salaisuus päälle päätteeksi. Hän otti toisenkin kuulotorven, asetti molemmat korviinsa ja jatkoi. Lue se minulle, Marko, lue hiljaa. Kirjekuori ensin. Hyvä. Kertaa. Hän itse kertasi jäljennös mustassa sahviaanikotelossa säilytetystä kirjeestä. Ja sitten. Revi kirjekuori auki, Marko. Onko minulla teidän suostumuksenne, herra Kesselba? Tämä ei ole oikein hienoa käytöstä, mutta silti. Jatka, Marko! Herra Kesselba antaa sinulle luvan. Valmis? No, luepas nyt. Hän kuunteli ja puhui hykähtäen. Voi hiisi! Se ei ole huikaisevan selkeätä. Kuuntele! Minä kertaan yksinkertainen paperiarkki, käännetty kokoon neljästä kohden, taipeet näköjään aivan verekset. Hyvä, sivun oikeassa yläkulmassa seuraavat sanat, viisi jalkaa yhdeksän, vasen pikkusormi poikki ja niin edelleen. Niin, se on kuvaus Pierre Ledusista. Kesselbasin käsialaa kaiketi. Hyvä! Ja sivun keskellä isoilla kirjaimilla painettuna. Apo on. Marko poikani, jätä paperi sellaiseksi kuin se on, äläkä koske lippaaseen tai timantteihin. Selviydyn ystävästämme täällä kymmenessä minuutissa ja kahdenkymmenen minuutin kuluttua olen luonasi. Niin, sivumennen sanoen, lähetitkö automobilin takaisin minua varten? Oivallista. Hyvästi. Hän asetti kuulotoiven paikoilleen, meni eteiseen ja sieltä makuuhuoneeseen, otti selon siitä, että kirjuri ja palvelija eivät olleet päässeet köysistään ja toisekseen, että suukapulat eivät heitä tukahduttaisi, sekä palasi sitten päävankin luo. Hänen kasvoillaan oli päättäväinen ja heltymätön ilme. Nyt emme enää laske leikkiä, herra Kesselba. Jos ette puhu, niin sitä pahempi itsellenne. Oletteko tehnyt päätöksenne? Mistä? Ei joutavia, olkaa hyvä. Puhukaa mitä tiedätte. En tiedä mitään. Valehtelette. Mitä merkitsee sana apo on? Jos sen tietäisin, niin en olisi kirjoittanut sitä muistiin. No niin, mutta ketä tai mitä se tarkoittaa? Mistä olette jäljentänyt sen? Mistä olette sen saanut? Herra Kesselba ei vastannut. Lupin jatkoi puhuen nyt hermostuneella, nytkähtelevällä äänenpainolla. Kuulkaa, Kesselba! Minulla on teille ehdotus. Niin rikas ja mahtava kuin olettekin, ei meillä kuitenkaan ole suurtakaan eroa. Augsburgilaisen rautakauppiaan poika ja Arsen Lupin, murtovarkaiden ruhtinas, voivat tehdä keskenään sopimuksen kumpaisenkaan saamatta siitä häpeätä minä toimitan varastamiseni asunnoissa te pörssissä. Sehän on kutakuinkin yhtä ja samaa. No siinä sitä ollaan, Kesselba. Olkaamme kumppanuksia tässä liikeasiassa. Tarvitsen teitä sen tähden, etten tiedä mitä asia koskee. Te tarvitsette minua, koska ette mitenkään voi hoitaa sitä yksinänne. Barbareuks on hölmö. Minä olen Lupin. Tuleeko kauppa? Ei vastausta. Rupin tivasi vavahtelevalla äänellä. Vastatkaa, Kesselba. Tuleeko kauppa? Jos tulee, niin haen teille Pierre Ledu sinne 48 tunnissa. Sillä hän tähän te etsitte, vai mitä? Eikö se ole homman pohjana? No, vastatkaahan pois. Kuka on tuo mies? Miksi etsitte häntä? Mitä hänestä tiedätte? Hän tyyntyi äkkiä, laski kätensä Kesselbasin olkapäälle ja sanoi terävästi: "Vain sana. Jaa vai ei." Ei. Hän veti muhkean kultakelon Kesselbasin sivutaskusta ja laski sen vangin polvelle. Hän avasi Kesselbasin liivit ja paidan, paljasti hänen rintansa otti teräksisen, kultakahvaisen tikarin, joka oli pöydällä hänen vieressään ja asetti sen sille kohdalle, missä sydämen sykintä sai ihon vavahtelemaan. Viimeisen kerran. Ei. Herra Kesselba, kello on kahdeksan minuuttia vailla kolme. Jos ette vastaa kahdeksan minuutin kuluessa tästä hetkestä, olette kuollut mies. Seuraavana aamuna Marssi kersantti Kurel Pälöshotelliin täsmälleen sovitulla hetkellä. Pysähtymättä, hissistä piittaamatta, hän astui ylös portaita. Neljännessä kerroksessa hän kääntyi oikealle, meni pitkin käytävää ja soitti 415 oven kelloa. Vastausta saamatta hän soitti uudelleen. Puolikymmentä kertaa turhaan yritettyään hän palasi alikertaan ja meni hotellin konttoriin. Sieltä löysi hän hovimestarin. Herra Kesselbatsia haluaisin tavata. Olen soittanut kymmenkunta kertaa. Herra Kesselbach ei nukkunut täällä viime yönä. Emme ole nähneet häntä sitten, kun eilen päivällä. Entä hänen palvelijansa kirjurinsa? Emme ole heitäkään nähneet. Eivätkö siis hekään nukkuneet hotellissa? Eivät luullakseni. Luullaksenne. Mutta teidän tulisi tietää se varmasti. Kuinka niin? Herra Kesselbach ei asu hotellissa, hän on kotonaan täällä, omassa yksityisessä huoneustossaan. Me emme palvele häntä, hänellä on oma palvelijansa, ja meillä ei ole mitään tietoa siitä, mitä hänen asunnossaan tapahtuu. Se on totta, se on totta. Kurel näytti olevan ymmällä. Hän oli tullut nimenomaisesta määräyksestä, ennakolta selitettyyn toimeen, jonka rajoissa hänen älynsä kykeni työskentelemään. Ulkopuolella näiden rajojen hän ei tiennyt miten menetellä. Jos päällikkö olisi täällä, hän mutisi, jos päällikkö olisi täällä. Hän näytti käyntikorttiansa ja ilmoitti ammattinsa. Sitten hän kysyi kaiken varalta. Ette siis nähnyt heidän tulevan sisälle? En. Mutta näitte heidän lähtevän ulos? Ei sitä en voi sanoa. Mistä siis tiedätte, että he lähtivät ulos? Kuulin eräältä herrasmieheltä, joka kävi täällä eilen ehtoopäivällä. Mustaviiksiseltä herrasmieheltä. Niin tapasin hänet hänen poistuessaan noin kello kolmen aikaan. Hän sanoi, asukkaat numerosta 415 ovat menneet ulos. Herra Kesselbach jääpi yöksi Versaillesiin, reservoisiin, voitte osoittaa hänen kirjeensä edelleen sinne mutta kuka oli tuo herrasmies? Millä valtuudella hän puhui? Sitä en tiedä. Kurel tunsi levottomuutta. Hänestä näytti kaikki hieman omituiselta. Onko teillä avainta? Ei. Herra Kesselbach teetti erityiset avainet. Menkäämme katsomaan. Kurel soitti taas rajusti. Ei mitään kuulunut. Hän oli juuri lähtemäisillään, kun äkkiä kumartui ja painoi korvansa avaimen reikää vasten. Kuulkaa. Luulen kuulevani jotakin, aivan oikein, ihan varmasti, kuulen voikerrusta. Hän iski tuimasti nyrkillään ovea. Mutta, hyvä herra, teillä ei ole oikeutta. Hiiteen oikeudet. Hän täräytti ovea uudistetulla voimalla, mutta niin vähäisellä teholla, että heti luopui yrityksestä. Joutuin, joutuin lukkosetta. Yksi tarjoilijoista lähti juoksujalassa. Gurel käveli ähmissään ja epävarmana edestakaisin. Palvelijoita jo kerääntyi muista kerroksista ryhmiksi. Väkeä saapui paikalle konttorista ja isännöitsijän toimistosta. Gurel huusi. Mutta miksi emme menisi sisälle viereisten huoneiden kautta? Ovatko ne yhteydessä tämän huoneuston kanssa? Kyllä, mutta väliovet ovat aina teljetyt molemmin puolin. Siinä tapauksessa soitan etsivään osastoon, sanoi Kurel, jonka mielessä ilmeisesti ei kuvastunut mitään pelastusta ilman päällikköänsä. Ja poliisikomisariukselle huomautti joku. Niin, jos tahdotte, vastasi hän äänellä, joka ilmaisi melkoista välinpitämättömyyttä siitä muodollisuudesta. Hänen palatessaan puhelimen äärestä oli lukkosetta jo koetellut avainkimppunsa melkein loppuun. Viimeinen avasi lukon. Gurel astui ripeästi sisälle. Hän kiirehti heti voikerruksia kohden ja törmäsi sihteerit Zapmanin ja palvelija Edwardsin ruumiisiin. Zapman oli kärsivällisellä rynnistelyllä saanut kapulansa hiukan väljennetyksi ja päästeli lyhyitä, tukahtuneita ähkäyksiä toinen näytti nukkuvan. Heidät irrotettiin siteistänsä. Mutta Kurel oli huolissaan. Missä on herra Kesselba? Hän meni työhuoneeseen. Herra Kesselba istui lähellä pöytää tuolin selkämystään köytettynä. Hänen päänsä riippui rinnalla. Hän on pyörtynyt, sanoi Kurel, astuen luo. Hän on kai ponnistellut yli voimiensa hän leikkasi nopeasti poikki hartiain yli kierretyt köydet. Ruumis retkahti eteenpäin. Kurel vastaan otti sen syliinsä, mutta hätkähti kauhistuneesti huudahtain taaksepäin. Kuollut. Tunnustelkaa, hänen kätensä ovat jääkylmät. Ja katsokaa hänen silmiänsä. Joku rohkeni arvella. Halvauskohtaus epäilemättä tai sydämen herpautuminen. Se on totta, ei ole mitään merkkiä haavasta, hän on saanut luonnollisen kuoleman. He laskivat ruumiin sohvalle ja avasivat hänen vaatteensa. Mutta valkealla paidalla ilmeni heti punaisia tahroja, ja työntäessään sen ylös he näkivät rinnassa lähellä sydäntä pienen naarmun, josta tihkui hieno verijuova. Ja paitaan oli kiinnitetty nuppineolalla kortti. Kurel kumartui katsomaan. Se oli Arsen Lupinin käyntikortti, veren taherraama sekin. Silloin Kurel suoristausi käskevästi ja mahtipontisesti. Murhattu! Arsen Lupin! Pois huoneustosta! Pois huoneustosta kaikki! Kukaan ei saa olla täällä eikä makuuhuoneessa! Vietäköön nuo kaksi hoidettavaksi muualla! Pois huoneustosta, älkääkä koskeko mihinkään! Päällikkö on tulossa.